teillä on muutto edessä, koska te aiotte muuttaa? No konkreettisesti varmaan sitten ruvetaan muuttolaatikoita täyttämään, kun saadaan tämän vuoden opetuspäätökseen ja ensi vuoden opinto-opas pois käsistä, että seuraavaan käsittelyvaiheeseen. Mitä kaikkea pitää muuttaa? Kolmesta rakennuksesta muutetaan, eli suurin on tietysti tämä Kanavan koulu, sitten tuo Kanavan kulma, mikä on ollut musiikilla, ja sitten vielä tuo Hääkivi, missä on ollut lyömäsoitin opetus. Mitkä on suurimpia muuttotavaroita? No varmaan ne on ne pianot kyllä. Ja niitä on useampi, mutta niille on jo uudet paikat katsottuna Lempoisten koulusta ja muu on sitten vähän pienempää. Mutta ongelma on tämä iso Kiinan ruusu tässä mun takana. Hyvä. Minkälaiset tilat teillä on luvassa siellä uudessa paikassa? Tosi hyvät tilat. Tosi hyvät tilat, että opistollahan ei semmoisia ikiomia paikkoja tietenkään siellä ei ole, mutta meillä on semmoisia niin kuin nimikkoluokkia, että saadaan kyllä sinne niin opetus siirrettyä ihan ongelmitta. Muuttuuko toiminta tämän muuton myötä? Jotain aikataulutarkennuksia tietysti, että siellä ei esimerkiksi voi ruveta rumpuja soittamaan, kun sitten vasta kun on koululaiset lähtenyt. Onko ohjelmaa muuten tulossa uutta ensi syksynä? Kyllä aina tulee. Opisto ei voi jäädä paikoilleen polkeen, että aina pitää tulla uutta. Ja nyt kun on uudet tilat, niin siinähän meillä vaan mahdollisuudet laajenee. Kyllä. No mitkä on omat fiilikset nyt, kun on tämmöinen muutto edessä ja uudet tilat tulee käyttöön? No nyt mä olen helpottunut. Se ensimmäinen pelko, mikä mulla alussa oli tietysti se, että jos ei ole semmoisia omia tiloja, niin loppuuko opistosta kokonaan päiväopetus. Ja se on ollut hirveän tärkeää ainakin täällä Lempäälässä, että on ollut eläkeläisille niin kädentaitoja ja kieltenopetusta ja ATK-opetusta, mutta ei ole tämmöistä uhkaa nyt näkyvissä enää. Kaikki näyttää hyvältä. Kyllä, joo. Hienoa. Kiitos. Kiitos.